täynnä suomalaisen musiikkitaivaan kirkkaimpia hahmoja, joita kaikkia yhdisti yksi asia, Emma-palkinto. Minusta se on ennen kaikkea kiitos koko merkittävä asia koko kansanmusiikille, koko meidän perinteelle. Ei niin ikään, että jos värttinä saa Emman, että se on värttinä, vaan se, että ihmiset arvostaa niin kuin koko tätä perinnekenttää ja tätä musiikkia. Ja toivottavasti meidän myötä löytää uusia bändejä ja taas uusia tuulia. Tietysti, niin kuin varmaan monet ajattelee, niin se olisi palkinto kovasta työstä ja puurtamisesta, niin kuin varmaan monet ajattelee. Ehkä tulevina vuosina se voisi olla sitten ajankohtaisempi, mutta tehdään ensin tämä varsinainen levyhomma. Jos Emma tulee, niin mitä se merkitsee teille tätä uralle? Se merkkaa ehkä lähinnä sitä, että enemmän nämä ammattipiirit arvostaa tai ne muuttaa vähän ehkä käsityksiä tästä jutusta. Et poistuu tämä leima, että tämä olisi joku tämmöinen hetken juttu tai iso vitsi tai jotain vastaavaa. No, en mä sitä, jotenkin mä oon asennoitunut sillä, että se riittää, että on ehdokkaan. En mä usko, että se sillä tavalla muuttaa sitä työtä sen kummassa. Tämä on tietysti, että vaasin julkisuutta jonkun verran. Mutta julkisuutta tietysti tulee jo silläkin, että tekee paljon töitä, niin kyllähän se parempi kuitenkin tehdä duuni, kun laskee sen varan, että voittaako Emman vai ei. Mitä uskot, että Emma merkitsee taiteilijalle, joka on vastaan tulossa pinnalle? Se merkitsee, se on tavallaan vähän epäterveellinen ilmiö, se on nimittäin varsin korkea kunnianosoitus ja se vaikeuttaa tietysti tavallaan toimintaa tulevaisuudessa, koska rima on jo ylitetty, se on vähän niin kuin Nykänen ja Toni, mutta kaiken kaikkiaan on erinomaista, että ihmistä kannustetaan hyviin tuloksiin omalla toimialallaan, se on aina kannatettava, etenkin näin lama-aikana. Jos iskee Emma kohdalle, muuttaako elämääsi? En mä usko, ei ole. Ei ne nyt Emmat ole säväyttänyt niin paljon aikaisemminkin. Tietysti se on niin kuin hieno asia. Mulle tämä on tavallaan sillä tavalla uusi maailma, että mä oon jotenkin tehnyt musiikkia aika pitkään ja matalalla profiililla. Ja tavallaan nyt sitten se, mitä ton soololevyn myötä tapahtui, niin nämä on vaan mielenkiintoisia kokemuksia. Mä uskon, että sillä tavalla elämänkuvioita ravisuttaa. Kaikki se, mitä tässä nyt on tapahtunut ja semmoinen jonkun sortin tunnustus, jota pitkästä työrupeamasta on saanut, jo se, että on tällä tavalla noterattu ehdokkaaksi, niin kyllähän se tietysti on ihan mukavaa. Se merkitsee sitä, että mua on otettu vakavasti niin kuin tässä, mitä mä olen tehnyt tässä viihdemaailmassa, koska tähän palkinto ojennetaan nimenomaan ammattiväen puolelta, niin että siinä mielessä se merkitsee aika paljon. No, mä oon justiin tässä yrittänyt muistaa, että kun montako Emma-patsasta mulla on, tyttöystävä sanoi, että aina sitä enemmän, mitä enemmän mä istun kapakassa, sitä enemmän niitä on, mutta se ei kyllä pidä paikkansa. Kyllä mä semmoista, mulla on jo yksi, olen kyllä saanut kaiken, mitä voi saada. Olipa paikalla myös ruotsalainen supersuosikki sekä esiintymässä että jakamassa Emmoja. Svara var en svensk grammy betyder och det känns som en väldigt väldigt skön uppskattning. Även fast du kommer från kollegor i branschen och det är inte röstning i hela Sverige så där så är det ändå en jätteskön uppskattning tycker jag. Vinnaren är Resurrection.